No niin, nyt olemme saaneet vieraksemme vanhalta koululta kaksi opettamisen ammattilaista. Voisitteko vaikka vähän esitellä itseänne? No Helga. Secret. Taideaineet. Biologia. Sukupuolikasvatus. Te olette tullut... Te olette tullut tuolta vähän menneisyydestä. Onko teillä joku viesti kenties siis esimerkiksi hyvin kaukaa. Niin. Esimerkiksi entisille opettajille tai oppilaille ne on jotakin muistutettavaa. Ehkä pitääkää housut jalassa. Maalatkaa lehtipuita. Ei kuusipuita. Ei kuusi. Lehtipuita. Mitäs prättäkittipäivänä tapahtuu vanhalla koululla? Hulinaa. Hirveätä hulinaa. Sekaisin. Kaikki menee sekaisin. Eli pitäkää housut jalassa.